Saariselälle. 2 autoa, 2 aikakautta, 2-henkiset joukkueet ratin takana. Täyssähköinen Mercedes CLA 250 Plus, hiljainen, moderni ja täyteen ladattu. Vastassa yli 24 vuotta vanha diesel Mirsu, CDI 200, väyrynen. Mittarissa 2,2 miljoonaa kilometriä. Entinen taksi Hampurin Deiperbahnilta. Kuinka monta lataustaukoa sähköauto tarvitsee? Kestääkö vanha diesel vielä yhden Lapin reissun? Ja paljonko taksamittarin kertyy hintaa koko matkasta? Tämä on Lappireis 2026. Sähkö vastaan diesel. Tulevaisuus vastaan legendaa. Elisa Kotiakku. Varastoi sähköä ja säästä. Käytä sähköä huolettomasti juuri silloin, kun tarvitset. Laske oma säästösi elisa.fi/kotiakku. Böö ja hyvää huomenta täältä Vantaalta. Täällä ollaan Villen automyynnin pihassa ja Lappireis on justiin käynnistymässä. Ja täällä onkin meillä jo kilpailijat paikalla. Mikäs on fiilis, pojat? Odottava, erittäin odottava. Täällä on siis, meillähän ei ole minkäännäköisiä mekaanisia haasteita ollut esimerkiksi tähän mennessä vielä. Niin. Meisselin ikkuna on jäätynyt alas. Mutta kohta laitetaan mittari päälle ja sitten pääsee arvaa, että paljon toi maksaa toi meidän reissu tonne Saariselälle. Pastori, onko aamumessu pidetty? No aamumessu on pidetty, mutta eniten pelottaa se, että kun tuossa on niin hemmetti pitkä range ja mehän ei voida pysähtyä turhan takia. Ei niin. Ja se on 680 taitaa olla tällä hetkellä. Eka pysähdys, olisiko vaskikello hyvä? Vaskikello. Me otetaan Oulu. Säälistä Oulussa. Mut hei, tässä on heti yksi sääntörikkomus. Täällä on tyhjä käynnillä tää Mersu. Tää on ollut ainakin 5 minuuttia tyhjä käynnin. Lähteekö se enää käyntiin? Tää lähtee ekalla. Ai se lähtee Kato, ekalla. kun tää on Väyrynen, niin meillä on Kekkonen. Okei, selvä. Siellä on kaikki valtionpäämiehet edustettu. Totta kai joo. Pistääkö toi päälle nyt toi mittari? No pistetään mittari päälle. Kato kun lähti Se saa eka. hetken aikaa vielä raksuttaa odotusta. Eli nyt voitte käydä arvaamassa paljonko on sitten loppusaldo, kun päästään sinne Saariselälle Panimon pihaan. Meillä on teille yksi lahja. Tai itse asiassa meillä on parikin lahjaa teille. Lasit annettiin, mutta toinen lahja voitaisiin antaa, koska sitä ne tarvitsee. Olemme kuitenkin jonkin verran pimeydessä. Otsalamput tarvitsette kuitenkin, kun korjaatte ja ryömitte auton kanssa siellä. Niin antaa muuten hyvää valoa sitten. Eikä siinä vielä kaikki. Meillä on teille pikku lahja, koska te lähdette tällaiselle mekaaniselle hirviöllä, niin siellä on teille vähän työkalu. Mä tiesin, että teillä ei ole mitään, niin tossa on vähän nippusiteitä ja jesaria ja työkaluja ja semmoista kaikki. Täältä löytyy teille Kiva. työkalut ja Me hauska. ajatellaan vaan teidän parasta. Tosi näköistä. Itse mitä? No, Meillä on 2 lahja teille. joo, ei vielä. Meillä on yksi lahja teille. Tai oikeastaan Yksi lahja. tää lahja ei ole teille niinku kollektiivisesti, vaan koska meillä on nyt täällä ruukien mukana, niin täällä on ruukien lahja. Ja kaikkihan ei tiedä, että sun nimi on Jussi. Me ajateltiin helpottaa katsojien elämää sillä, että saat tällaisen Jussi-paidan. Kyllä nyt. Ja sun pitää laittaa se päälle heti. Sehän se on se. Se on sitten koko viikon päällä. Eikö se sääntö kerrotaan vasta maalissa? Mä voin pitää takia. Kattokaa. No niin. Tähän oli se puuttuva palanen. No niin. Muistaaks nyt kaikki, että uusi mies on Jussi? Kello on jo vissiin pari minuuttia yli, Niin. että pitäisikö meidän lähteä? Kun meillä menee kääntymisen kanssa täällä Mersulla menee puolta. Nähdään Lapissa. No niin, eiköhän me lähdetä. Kyllä. Moikki! Moikki! Se on nyt sillä lailla, että tää homma lähti käyntiin. Käytiin ymmärtämättä navigoitiin päälle tästä. Ja eikö autossa ole? Tossahan lukee joku aito iskelmä tossa. Eikö tosta saa jotenkin? Se on vähän epu. 10 senttiä nousi taas hinta. Pikkusen kalliiksihan tää saattaa tää reissu tulla. Sekavaa. Aamuruuhka. Se on totta. Hintaahan on nyt kertynyt sitten 15,30 tässä vaiheessa. Ihan kohtuu hintavaa on kyllä tää ajelu. Me ollaan ajettu niinku 5 minuuttia. harkka. Et kyllähän tuossa loppuu numerot tuossa saatana hittarissa. Niin muuten loppuukin.
Hudi löytyy, aito iskelmä soi, kasetti on tuolla valmiina. Saksalaista musiikkia. Kyllä, sääntöjä ei rikota, vettä ei saa juoda. Joo. Ja jätkät meni ohi jo. Missä vaiheessa? Niin, otti toisen reittivalinnan. Aha! Eli ne on niinku jo, niillä on jo kaulaa. Niin, Ei siinä kauaa mennä. kilsa. Jos se tätä vauhtia kasvaa, niin tässähän voi rentoutua. Voit tässä joutuu rentoutumaan. Tässä voi ottaa tämmösen pienen takakenon. Kyllä tässä voi. Mä en tiedä, onko sun sähköpenkki. Koitetaas. Onhan täällä kaikki. Täältä kato. No niin, kato. Täällähän. Varmasti on laseja. Hyvää yötä. Aloha Kekkoselta vaan kaikille terveisiä. Niin. Hyvä. Nyt mentiin. No niin, täällä on Premium CLA-tiimi menossa jo. Melkein, ollaanko me Mäntsälässä jo? Ruvetaan olemaan Mäntsälässä. Pikkuhiljaa. Aika hyvin on tässä matka edennyt ja mitäs meillä on kulutus on nyt 18,5. Naviin on asetettu nyt kohteeksi Panimo Pub Saariselkä ja tää näyttäisi, että meillä olisi nyt 3 pysähdystä, mikä on pieni pettymys, koska eilen se näytti 2 pysähdystä. Et jos me haluttaisiin niinku pelata vähän riskillä, niin me säädettäisiin tuolta toi 10% minimilataus nollaa. Me saattaisiin päästä 2. Ja meillä on sitten taas nämä radiopuhelit, nämä ihanat Motorola-veivit. Saatiin nämä Datamatic Technicomilta lainaan taas, niin voidaan sitten kommunikoida tuon fossiiliengin kanssa. Niin voisiko joku mulle vähän valottaa, miksi onko tässä joku niin kuin syvempi syy, miksi niin ajaa 10 kilometriä alle nopeusrajoituksen? Toi on selvä psykologista. Tää on psykologista. GPS-seurataan on päällä koko ajan, niin me voidaan katsoa täältä, että mikä se todellinen tilanne nyt sitten on. Ehkä kilometri edellä tai mitäkään olisiko. Ei ne kaukana ole siis, Juu. mutta me ollaan vähän edellä. Tietty etu saadaan tällä hetkellä siitä, että meidän valot. Meidän valot. Meillä on pikselivalot. Nämä ei ole ne ihan parhaat, mitä tähän olisi saanut. Tässä on vähän vähemmän pikseleitä, mutta meillä on kuitenkin pikseleitä. No heillä on 2 pikseliä. Niin on 2. Yksi oikealla, yksi vasemmalla. Vähän pikkasen ehkä naarmuset pikselit myöskin. Toinen mitä? Pyyhkijät. Ai että. Meillä on vaan muutama 1000 kilometriä ajetut pyyhkijät. Mä en tiedä, ei ehkä ihan ole yksillä pyyhkijöillä mennyt se Reeperbahnin väyrynen. Että saattaa tulla ylimääräinen pyyhkijästoppi. Miten tää toimii? Mikä on ongelma? Mistä kiikasta? No kun pissapoika, kun mä en idiootti kattonut, miten tää toimii. Helvetin hienosti toi viipperä pyörii kyllä. Sen sä löysit. Pitäisikö sitä painaa jotenkin? Oi! Nyt se ruiskas. Kyllä se ruiskuttaa. Lisää. Kyllä nämä Mersun salat aukeaa pikkuhiljaa. Miten sä voit tuossa yhteen viikseen laittaa niinku noin paljon toimintoja? Se on, kato, Siinä on pitkät, siinä on vilkut, siinä on pissapoika, siinä on säädöt. Takaluukun avaus. Sillä voisi ottaa kotiokki. No niin, nyt näkee taas. No niin. Ei, miten mä saan pois tämän? Ei helvetti. Mutta pyyhkimen olisi joku joskus voinut vaihtaa. Tämähän on satana, onko originaali? Alkuperäinen osa. Vähän näyttää siltä. Hei, nyt näkyy hyvin. Kunhan ei kukaan ruikkaa tuolta edestä. Pidä turvaväli. No niin, Kiitos. tällä mennään. Jatketaan matkaa. On se ensimmäinen tauko. Nyt sä et taas mitään näe. Aina se valittaa. Kuvausvalot ei kelpaa ikinä. Ei. Hirveä valitus. Älä nyt pistä niitä, kun eihän kukaan näe mitään. No en mäkään näe. No näetään sä nyt täällä. Kato nyt herran, mäkin näen tästä kamerasta. Ensimmäinen toppi. Matka keidas. Me putsataan. Mä otan sieltä... Tuolla on vettä. Niin, ei tää nyt on, kato. Otetaan niinku silleen niinku aikuiset. Mä ressaa. Niinku aikuiset. Ensimmäistä kertaa. Noviisi ressaa. Aikuiset. Eli mitä nyt tapahtuu? Mitä tapahtuu? Valot. Tarkistetaan valot. Umpiot aivan puhtaana. Tää on ihan paskassa tää meidän umpio. Mä oletin, että tää on semmonen helvetin nopea pitstoppi, mutta tää on tällaista... Ai niin, näissä on avaimet näissä vehkeissä. Eli mitä tapahtuu? Vessa. Kahvi. Joo. Ei hoppuilla. Tää on niinku... Nautiskellaan. Niin, nautiskellaan. Joo. Muuten tällaista niinku liian Menee liian teknistä. totiseksi. Niin, ja mä en tykkää siitä. Niinku, No. mä tiedän, että ne sähkövatkaimet, niillä on ihan tarpeeksi ongelmia. Ne vaan naatiskella. Niin ne voi naatiskella, kun niiden on pakko. No niin, nyt on kahvit hoidettu. Kakat on pöntössä. Pitstoppi hyvässä vauhdissa. Täällä ilmeisesti putsataan
vähän sitten näitä pyyhkimiä. Joko huolto tehty tai kova ajo. Nyt meni. Tässä mittari sanoo. Ja se on vasta kuin 230 €. Halpaa. No niin, pientä tilannepäivitystä. Tässä on nyt ollut dramaattista lähtöä, nimittäin toi vastustajajoukkue, niin ne on jo käynyt biotauolla. Ei ne päässyt edes 100 kilometriä, niin jo tarvi käydä tyhjennyksillä. Me ollaan nyt kohta Hartolassa ja Ei mekä päätä sitä pidemmältä päästä. Nyt on pakko mennä kyllä vähän piippaamaan tonne posliiniin. Ei mitään ei juoda nyt. Ylimääräistä ei voida ottaa. Se on Saat siinä. ottaa vettä suuhun ja purskahtaa sen pois, mutta se on siinä. Okei. Pikkusen saatu tätä tilannetta parannettua sillä, että me säädettiin täältä minimilataustasoa 0. Ja nyt tää näyttää, että meillä olisi nyt 2 pysähdystä. Eli ensimmäinen pysähdys on Recharge Pihtipudas Viitasaarella ja sitten Plug in Finland Tervola. Mutta nyt me jouduttiin lisäämään tää Jari-Pekka Hartola tähän, että saadaan tää meidän biotauko hoidettua. Niin sitten me ehkä päästään tonne Pihtarille asti ilman lisäpysähdyksiä. Tässä käy 24 minuuttia Niemenharjussa, 26 minuuttia Tervolassa. Ja noi on itse asiassa paremmat nämä pidemmät pysähdykset, koska me ehditään paremmin syödä. Kyllä mä vähän sitä mietin, että kummalle joukkueelle... Perkele! Tiedätkö, paljon se oli? 100 mentiin, oliko siinä 80? Nähtävästi oli tippunut. Oi persee! Nyt taisi tulla tikettiä. 170 taitaa olla nyt sitten niin sanotusti miinuksella tää reissu. Kallis reissu tulee kyllä tästä, mutta... Se oli täys vahinko. No Se niin oikeasti oli. niinku my bad. Täällä on CLA Premium-tiimin ensimmäinen pysähdys. Neste Jari-Pekka. No niin, nyt ei muuta kuin mä juoksen jo. Ja lätäkkö. Herrasmies ei kyllä juokse posliinillekaan, vai juokseeko? Se oli nopea. Pastori taitaa ollakin jo saanut sen auton päälle täällä. Ajaa! Mitäs täällä menee? No ihan hyvin tässä on mennyt. Lepposaa. Mittarissa näyttää tommosen vajaa 400 G näyttää olevan tällä hetkellä. Että kyllä se Halpa reissu. on. Tulee tosi halpa reissu. Ja nythän täällä on näkyvyyskin vähän parantunut. Meillä oli pieniä haasteita tässä niin Mersun valothan ei välttämättä ole ihan LED-matriisit. Semmoista tässä todettiin. Mut valot on kyllä täytyy sanoa, että en tiedä. Kyllä pitkillä vedettiin aika pitkään tossa, kukaan ei vilkutellut, mutta tässä yritetään opetella vielä tätä Mersun salaisuuksia. Täällä on semmosia kytkimiä nappeja, että meillä ei mitään tietoja, niin mä jouttu ihan kuule kyselee tuolta ulkopuolisilta näitä kaikkien mittareiden merkitystä. Onneksi meillä on tietäjä, jonka kanssa ollaan WhatsApp-viestejä laitettu, että homma etenee. Moi! Eikö tää nyt ole mitään sääntörikkomusta sit vedellä näitä? Säännöthän sanoo, että omia eväitä saa syödä. Teknisesti mehän ei olla tehty eväitä. Ei ollakaan. Nämähän on niin kuin tietyllä tavallaan muiden eväitä, mitkä me vaan otettiin mukaan ja syödään muiden eväät. Eli siis käytännössä me pöllitään toisten eväät. No, vähän niin kuin silleen voisi sanoa. Niin. Puhdas peli. Puhdas Miltä? peliliike. On. Me lähdetään masuriin. Mun hudi näyttää, että vasemmalla. Näyttää. Eli nyt ollaan siis Jyväskylässä. Dieselpenat joutuu ottaa tosta yhden Jussin lisää kyytiin. Ja sit kuskaa sen johonkin, ei tiedetä mihin. No niin, täällä on tullut tärkeää tietoa Mersusta. Ollaan tässä pohdittu, kun meillä on täällä tämmönen 2VS-nappi tossa automaattivaihteen kyljessä ja pohdittiin, että onko mikäs moodi se on. Täältähän tuli korvanappiin, tuli tieto juurikin velipojalta, että kun laittaa 2V-asetukselle, niin lähtee kakkosvaihteella
niin ei sudi niin herkästi. Oi, Se on oi, winter oi. mode. Oi. Siihen ei vaan uskalla koskea, kun jos se jää päälle. Eikö näyttää hänen mikään muukaan. Kyllä. Taksikuski on hirveän huolissaan ollut siitä, että mä taas painan jotain nappia täältä konsolista ja sitten kaikki hirttää kiinni. Kohta meille tulee ensimmäinen matkustaja. Totta muuten. Meidät on tilattu tonne ja Vaajakosken APC, siellä on kolma kyytiläinen ja odottelee aamiaisella. Siitä sitten Jyväskylään. Pitäisikö nollata mittari siinä vaiheessa vai otetaanko vaan erotus tosta? Ei, otetaan erotus. Huomenta päivää. Moi, Jussi. Ai et. On kyllä hieno. On kyllä niin hieno. Me ollaan sitä mieltä kyllä ehdottomasti, että me ollaan se voittajatiimi nyt tässä kyllä autovalinnassa. Tänne mahtuu ja ei muuta kuin sinne nautiskella. Mä vedän vähän penkkiä eteenpäin, sä mahdut pitkä mies paremmin. Joo. Elikkä mihin me mennään? Matkan keski. No niin, 464 on nyt mittarissa. Kato, oli käsiä päällä. Oliko taas? Joo. Minun käsitys niinku Hampurin taksista on vähän vähemmän siisti. 2000-luvun alulla, kun oltiin vaimon kanssa häämatkalla Hampurissa, niin merkelle se taksi, niin se on kyllä on ihan erilainen. Niinku, ei erilainen, vaan niinku siistinen. No niin olin vähän niinku häämatkalla kolmannen vaimon kanssa tuolla Hampurissa ja sitten siitä hotellilta lähettiin. Otettiin taksi ja mä taksille sitten selostamaan, että mennäänpä Reeperbaanille. Vaimo niin katteili vähän, että mitä helvettiä, että niin just on menty naimisiin ja sanoin, että niin Reeperbaanille pitäisi päästä. Ja siitä meidän se on niin sotasyttyä ihan kunnolla ja se vaan yltyi ja kiihtyi siitä matkan aikana. Vaimo rupesi repimään sormesta. Vittu, että mä en rupea niin tommosen äijän kanssa niin enempää pelehtimään, mutta sain sen siinä sitten rauhoitettua ja kun päästiin perille, niin sitten vaimo oli niin nousi autosta ja rupesi katselemaan itseä ja oli hyvin kalpana, että missä se mun sormus on. Penkkien välistä sitten löytyi. Ja ei ole sen jälkeen niin kuin vaimo sormuksen kanssa uhkailu enää. Joo. Tehtiin katsottiin, meillä on 4,8 oli toi keskikulutus. Helvetti. Ja laskee koko ajan, koska siinä oli alkuun kuitenkin kaupunkiajoja, se oli yli 10 silloin. Paljon teillä tulee niin kokonaisvaihto? 1172. Pääseekö tankin? Ei ihan pääse. Jos mennään niinku 300 kilsaa, mitä me noin? Joudutaan tankkaan. Niin. Elikkä ton verran maksaa Jyväskylään sitten taksi, jos tuut Helsingistä. Ei tässä äsken laittanut mulle sitä mittaria päälle. Mennään me tuosta vasempaan. Varmaan jo, jos vielä ei. Ei kosketa busseja ja takseja, sinne vaan. Siihen mennään. Kiitos sulle. Me jatketaan matkaa. Tää oli erittäin upeata, hauska tavata. Kiitoksia ja sanotaan, että oli mukava osallistua. Juuri näin. Hienoa, että pääsit olla. Tää on mahtavaa. Pistäkää niille Kampoihin. elektropelleille hantti. Me laitetaan. Me pistetään. No niin. Mahtavaa. Moi. Hyvä. Hyvä, me jatketaan saman tien. Kiitti. Pitää katsoa, että ei ole sormukset tippunut. Juuri näin, tarkistas nyt sieltä penkkiä, että kaikki on. Puhelimet? Puhelin on taskussa ja avaimet on. Eiköhän tää tässä? Noniin. Kiitos. Hyvä. Moi. Kiitoksia. Moi. Se on jäänyt pidemmäksi aikaa mies jutulla. Ihan hauskaa äijä. Joo, oli. Täällä ollaan lähestymässä Niemenharjun ensimmäistä latauspysähdystä. Vähän jännittävää, koska tämä navigaattori aina välillä vähän vaihtelee tätä meidän lataussuunnitelmaa tai ajosuunnitelmaa. Et nyt se on tämä, että Pihtipudas ja sitten on Oulu tullut tänne. Tosin se näyttää, että 8 minuuttia vaan Pihtiputaan, mutta me aiotaan pitää nyt kyllä ihan kunnon lounastauko. No pien nälkä tässä ole ja Ei mitään syöty koko aamu. koko aamusta. Kilautettiin Niemenharjuun tuossa, että milloin lounas alkaa. Aikataulut ei mennyt oikein yhteen ja niin isot pointsit ja kiitokset etukäteen siitä, että kävin keittiöstä pyytämässä kautta kysymässä, että onnistuuko early birdit antaa ruokaa ja onnistuhan se. Sitten täältä kun mennään tonne akkuvalikkoon tai latausvalikkoon, niin meillä on 120 kilsaa vielä rangeen. Päästäisiin kyllä melkein sinne vaskikelloon. Akun tiedot, täällä näkyy akun lämpötila ja 25 astetta olisi se optimilämpö. Vielä se siitä varmaan nousee, mutta onhan me nyt vielä muutama 10 kilsaa matkaakin. 157. Vähän nafti. Niin, se saisi kyllä nyt nousta vielä. Ja nyt kulutus on aika kiva, 17,8. Polttaa, asfaltti polttaa.
On paras päivä kesän lyhyen, voi pojat, kyllä tunnen sen, se polttaa. No niin, nyt me aletaan olla täällä vähän siinä tilanteessa, että ollaan käyty läpi toi radiovalikoima nyt varmaan sellainen 10 kertaa kelailtu. Ja tämä meidän RDS-radiohan ei välttämättä ihan pysy siinä taajuudella, kun täällä läpi Suomen sompaillaan, niin meillähän oli tosiaan tää on erittäin kova hankinta Motonetista. Professional C-cassette Bluetooth adapter. Sitä on nyt yritetty kovasti ladata. Ja nyt me sitten koitetaan parittaa se, koska diginörtit täällä, niin katsotaan meneekö tää päälle ees. No siellä nyt joku ainakin valo. Otetaan täältä puhelin. Katsotaan kuinka meidän käy. Okei, linkittyy. Ja me ollaan yhteydessä. No meneekö se nyt tuonne koneeseen? Tää on kyllä nyt aika maaginen juttu. Sujautetaan sisään. Ja meillähän on Lappi Race virallinen Fossiili Team soundtrack, johon voi kaikki liittyä ja käydä fiilisteleen, uudelleen elää tätä meidän kokemusta, päästä tähän tunnelmaan, sulkea silmät, kuvitella Mersun mielessään ja miehet sen sisällä. Toi kuulosti pahalta. Irvinillä lähtisikö se? Ei oo todellista. Sieltähän se lähti aika upeasti. Hienostihan se sieltä lähti. Suositellaan. Fossiilimiehet antaa peukkua. On hyvä tuote. Oho! Katsotaanko siellä ketään töpselikädessä? Ei oo ketään. Neste vai rekarkea vai neste? Katsotaan kummas lukee enemmän. Veden tolppa. No niin, nyt mennään sitten Nesteelle Niemenharjuun. On vaan 200. Tässä tökkeliä seisoo. Yes. Ei ole nyt ketään muita tässä latailemassa. Varmasti pitäisi saada nyt täydet tehot siitä. Katsotaan vaan, että toi lähtee. Joo, hyvin lähtee. Hyvin. Moi. Hei! Oliks lounasta jo? Me ollaan ne early birdit, jotka soitteli jo etukäteen. Öljypölit. Saadaanko sopia sellainen juttu, jos tulee hetken päästä 2 kaveria ja sanoo, että täällä on ilmainen lounas, niin sanotte niille vaan sanan tien, että joo, ne oli niille edellisille, että te kuulemma maksatte. Okei. Oi, mitäs? Nyt ei kerrota kotona, että syötiin mankaraa. Bon appetit. Bon appetit. No niin, mitäs täällä on lataus mennyt? 84 pinnaa. Mut pastori jäi vielä vessaan. Ei tässä autoa odotella, tässä odotellaan pastori. Me odotetaan sua. Eikä ole. No, 86, 90 oli lähtö. Niin. Pitäisikö luottaa tohon vai yritetäänkö vielä puristaa vähän? Kyllä se 2 pysähdystä vielä tarjoaa. Otetaan yksi lyhyt siihen sitten. Niin. Yritätkö? Fossiilit mennyt jo ohi meistä. Syötiin aika äkäseen. Oli vähän hätäinen syöminen. Me meni ehkä 24-25 minuuttia. Ja juostiinko suoraan seisovaan pöytään ja... Me meni 27 minuuttia. Että sanotaanko tälle, että kelpo suoritus. Mut siinä on Rovaniemikin, koska siitä on suunnilleen 100. Jos me ei päästäkään Rovaniemelle, niin sit meidän täytyy turvautua ehkä jokin vähän hitaampaan laturiin just ennen Rovaniemelle. Ja se ei ole kiva. Matkan varrella tehdään tarvittava setämiesten pitstop. Mä luulen, että tässä tarvitaan yksi setämiesten pitstoppi kyllä tosi. Ollaan nyt vähän huolissaan. Tuntuu vähän joltain sääntörikkomukselta, koska eikö tää Klyps kuitenkin nyt pitänyt olla päällä. Kovasti yritetty löytää, että missä ne sähkörällättäjät oikein sähkörälläköijät painaa, kun ei vastaa lälläriin, ei mitään ääntä ei kuulu, ei näy Klypsessä, eikä ole näkynyt koko reissun aikana Klypsessä. Kyselevät vaan, että missä me ollaan, että ei muka Klypse näy, ja on tarkistettu 100 kertaa, ja meillä on nähty niitä kertaakaan kartalla vielä. Niin. Että ilmeisimmin tässä vedetään nyt sitten pimennossa ja yritetään näitä tämmöisiä vähemmän digivalveutuneita vedättää. Mutta tuossa niin juteltiin sun kanssa, niin puoli tuntia ollaan suunnilleen jäljessä.
Niin. Se vei 20 minuuttia se Pytiläinen ja sitten me käytiin huoltamassa autoa, niin siihen meni 10. Niin. Kyllä. En tiedä, katsotaan nyt sitten kuinka miten tässä nyt täytyy varmaan saadaan yhteys, niin vähän neuvotella. Mutta Niin. lähdetään vähän vakavaksi vetää. Mutta ei ajettu ylinopeutta, itse asiassa ollaan ajettu alinopeutta. Mun säännössä oli herrasmies sopimuksia, että rauhallisesti. Me ollaan kohta herrasmiehiä, herrasmiesautolla. Ehkä me sitten vedetään tyylipisteitä tää homma. Ne vedetään joo. Nyt varoiteltiin siitä, että kun auto lämpenee, että takapäästä voi tulla nitinää. Ei ole kyllä mitään ollut. Aivan hiljasta. Aivan hiljasta ja osaan tässä jo kohta 5 vai 6 tuntia istuttu. Kyllä. Eikä perse puudu. Tässä Ei. on hyvät helmillä rullata. On. Hieronnat on testattu. Kaikki toimii. On. Ei oo mitään. Mä luulen kuule, että meidän on mukavampi matkustaa. Täällä on vähän niinku jaloillekin enemmän tilaa. Täällä on niinku, tää on vaan niinku kaiken puolin niinku tuotteena parempi. On tää. Mittarissakin vasta vähän alle 700 €, niin kyllä tää niinku on hintansa väärti. Elikkä kohta on hinnan auton arvo tuossa mittarissa. Se on totta. Teletroni pitäisi vielä tutkia, että Joo, mikä ja tää sitten tuo taksiradio. luottokortti toimiks. Niin totta. Mihin se raha menee, kun tosta vetäsee? Toi kato summa suoraan. Jonnekin se menee sille Saksaan. tyypille Saksaan. Eläkerahastoon. Just. On näissä uusissa autoissa hyviäkin puolia. Esimerkiksi se, että ikkunat toimii. Ja tulee myös ylös. Eikö ole aika siistiä? No, mennään lähtee vähän nyt. Mikä lähtee sladiin? Mennäänkö Apsille vai mennäänkö vaskikään? Eikö mennään tänne? Pitää löytää se, missä on ne pissapoika tai ne pesupisteet, niin ajetaan aika lähellä sitä. Tossa ne näyttää, niin mä pääsen kipaseen sitten tosta tonne. ABC Pyhäjärvi. Joo. Täällä. Ja tässä ollaan jäljessä. Niin, nyt on nopea vaihto. No niin. Tää meni nyt taas tää. Tääkin Aina. kitke. Banaani ja sen juoma. Okei, eli taktinen stoppi. Banaani ja vettä. Niin, nopeet. Kun ei saa autossa syödä, niin syödään tässä. Joo. Nopea tyhjennysharjoitus ja sitten mennään. Pyhäjärvi, se oli nopea. Tässä ei jääty kyllä ihmettelee. Ilmeisesti parrassa vielä vähän, mä en tiedä rikottiinko sääntöjä, jos tässä vielä parrassa on pikkusen jotain pasteja. Kyllä se oli tehokasta toimintaa. Pussipannu, putsaus ja herkut naamariin. Ja entiselle taksikuskille tossa heitettiin läppää, niin se Totta. sanoi, että ovepielet kuulemma ruostuu helposti näissä tossa tiivisteen välistä. Se kävi itse kattoo kyllä ton tiivisteet, ei ruosteessa. Tää oli hyvä. Tällähän mennään sitten, entäskö merille saakka? Ei tässä kai mitään Joo, siis itse stoppeja asiassa enää. mä just katoin tossa, niin me ollaan ajettu 493 kilsaa. Ei olla vielä edes puolessa välissä tankki. Että melkein samoilla höyryillä nyt sitten perille saakka. Nopeus on noussut meillä, täällä on niin hyvät kelit nyt, että Helpostihan tää on nyt mennyt tää päivänvalolla pyöriminen niin tosi hienosti. Ei tässä mitään. Nythän on hirveä kiri päällä. No vähän edellä tuolla vielä, mutta siellä on ne sähköstopit tulee, niin meidän ei tarvitsisi oikeastaan enää, jos vaan rakko kestää, niin ottaa kun yksi stoppi ja vähän pikkusen naftaa, eiks niin, ja syödään. Onko tää nyt reilua? engine oil. Mitä? Engine oil level, reduce oil level. Ei siinä ole lyöty liikaa öljyä. Kyllä tähän jotenkin... Moi, tuli tommonen öljy hälytys tohon. Ai öljymerkkivalo. Eihän siellä mitään varoitusvaloja. Meillähän on täällä Mersussa. Ihan siis tämähän juttelee meille. Niin kuin mikä tahansa moderni auto juttelee, niin täällä lukee Engine Oil Level. Reduce Oil Level. Eli meillä on siis liikaa öljyä koneessa. Onkohan se lämmennyt vai meneekö sinne diiseliä jostain männärenkaiden välistä lisää? Se hävisi, se ilmoitus. Mä pienensin nopeutta. Aivan niin pienet nopeut. Ehkä tässä lämmöt on ihan ok, kaikki muuten ok, auto käy hienosti. Mutta siihen on sit ratkaisu, että ajatte vaan vähän hitaammin. Kyllä ne aina ton kortin jostain kiskasee. Nyt on Oulu ohitettu, aletaan lähteä Kemiä ja täytyy sanoa, että me ollaan meinattu kuolla tylsyyteen tuossa Oulun lähellä. Mutta onneksi täällä on nyt kauniit maisemat kuitenkin.
ainoa niin viihdyke, joka itse toisillemme tai sitten kiusataan meidän vastustajan joukkuetta. Joo. Siellä on saatu jo pientä hermostuneisuutta aikaiseksi. Ja polttisjengillä on myös alkanut siellä vähän vikavalot palaa. Katveavustin. Hälytystoiminto ei käytetty. Tuossa oli kommenttia joku laittanut, että ilmeisesti mersukyyti on niin hyvää, kun Kiukkunen Hesamieskin on niin säysee. Me ajetaan niinku herrasmiehet. Me ei lähdetä, ei hötkyllä. Ei tehdä mitään semmoista, mikä olisi niinku vähäkään. Mä oon ihan varma, että jotain konnuutta vielä tässä selviää. No mä tiedän, missä se konnuus tällä kertaa on ollut. Se on siellä päässä. Mut nyt meillä on siis 27 minuuttia ja tuolla on sitten toi Ionity, Keminmaa. Eli paljon tarvi, 13 minuuttia. Ja sitten vielä Sodankylässä 7 minuuttia. Ei se niinku, toi latausaika nyt ihan hirveästi muutu siitä, että onko se 2 vai 3 pysähdystä. Se on kumminkin se 50 minuuttia, Kyllä. mitä tarvii. Onko siellä jo akku missä lämmössä tällä hetkellä? 170 olisi nyt. Niin nyt sitä hymyä huulee saatana mersukuski. Ruokaa ei saa, mutta meikä pojat painuu. Meillä on kattolukko auki ja ajellaan täällä. Aurinko paistaa. Meillä on kuitenkin ilmastointi. No on meilläkin ilmastointi. Mutta meneekö se kattolukko enää kiinni sen takia, te ajatte auki? Ja nyt katsotaan, miten nopeasti me saadaan lataus alkamaan. Se on siinä. Puolella on luukku. Joo, mennään vikaan. Ja tässä pitäisi nyt plug and charge toimia, eli katsotaan toimiiko. On siinä. Lipare. Ja aika! Ja ok suoritus. Oliko? Oli vähän löysä. Kyllä se näyttäisi siitä lähtevä. Maksu onnistui. Ei siinä montaa sekuntia mennyt. Nyt vähän putsataan. Sitten on kamera, mutta siinä on jossain se tutka myös. Vähän pomppii. 242, 228. Menee. Lähdetäänkö me nyt käymään tuon miesten huoneella? Mennäänkö sä taukokin pidetään tässä? No mä menen ainakin. Vitsi viekö. Nyt on tiukka hetki, meneekö dinot ohi. Tässä kohtaa ne on Aika varmasti menee. Se on siellä. Tää. Saariselällä mennään. Okei. Onko voittopalkinto? Seuraavan vuoden autot saa valita voittaja. Plus sitten häviäjä joutuu maksaa kierrokset illassa. Niin. Paljon tää nyt näyttää? 132. 66. Paljonkohan meidän pitäisi olla? 13.500. Moro moro! Sä oot kuskin. Onko se saanut kiinni? Toinen on tosiaan 2 miljoonaa. No niin, meillä on vähän kiire. Mä haluan hei pipoa, kun saat ensimmäinen. Täällä on tää AMG pipo. No niin, hyvä. Hieno. Joo, kiitos. Hei, No, kiitos. hyvä kun tulit. Mikä sun nimi on? Harri. Harri, nyt mahtava nimikin vielä. Niin. Kaima. Kyllä. Moro, moro. Tää sähköautossa pikkaa yhtään, jotta Jees. Miten meidän lataus näyttää? haltuun, siellä on kaikki Me- sähköautot. meillä alkaisi nyt olemaan, mutta kutosta testattu. Meidän pitää kuule lähteä, ettei ne pääse meistä ohi. Taivas varille, tää on pieni auto. No niin, hei, matka jatkuu taas. Meillä nyt ollaan tosi tiukalla, että meni ohi. Ei oo perässä vielä. Mennäänkö me tonne? Mennään. Meikäläinen pastori on eturivissä ja niin siinä on sitten kaverit on ihan kannassa kiinni. Kuinka kaukana ne on? No on tos vielä. Katsotaan zoomia. On siinä vielä. Kato, ne on tuolla reippaasti. Ei mitään hätää. Nyt on tapahtumassa jotain outoa, nimittäin fossiilitiimi on menossa Ruotsiin, Haaparantaan. Pitäisikö Navia nyt sitten seurata? Mitä se meille sanoo? Voi V. Siellä on nyt joku pikkusen pahemman puoleen. Ettei tässä nyt ole joku, Navigaatiovirhe. antaako ne meille nyt niinku tasoitustarkoituksella? V.
Hyvä, että saatiin kiinni. Noin kaverit, se oli kyllä helvetin hyvä muuvi meiltä. Sitten jäätiin spekuttaa. En tiedä, oliko heidän taktinen peliliikkeensä, mutta jäätiin sitten tuossa mietiskeleen, että tämmöistä heiltä tullutta ehdotusta yhteisestä lounastauosta. Ja ajettiin risteyksestä sitten ohi ihan heittämällä. Ollaan nyt täällä Haaparannassa. Tästä vedetään uparit, jolla jäätä. Eikö sä ajat tosta ympäri? Nyt en käyty ympäri. Kääntykö? Joo, siellä varmaan tällä hetkellä ärräpäät lentää. Joo, tähän nyt ei sitten mennyt ihan maaliin. Isäntä on tuolla Mersun kanssa ja meikäläinen lähdettiin etsiä jotain syötävää. Vedettiin tosiaan vähän pitkäksi sitten tänne Haaparannan puolelle. Mitä täällä tapahtuu? Kun piti kääntyä Kemiin. Oltiin vähän niinku läpällä siinä, niin sehän sitten vaan meni ohi. Ei se vaan meinaa mennä jakeluun, että ei saatana voi. Kun ei se enää kerro se sulle se auto, että mihin pitäisi mennä, niin sitten sitä vaan ajellaan eteenpäin. Ei siellä mitään. Mennään vaan eteenpäin. Se oli Prismassa niin puolet kassoista remontissa ja aivan helvetilliset jonot. Ei vaihe. Ressiä. Tää meni nyt kyllä niin sanotusti käpälään tää homma. Mutta mehän tästä noustaan. Fiilistä ei saa menettää, sehän olisi pahinta. Ei saakaan. Sekä sitten menetetään. Pikku downeri. Mutta ei voi mitään. Tästä eteenpäin. Hesamies saatiin myös kyllä kiukkuseksi nyt. Ne hymyilee, mutta se vähän kiukkunen on. Kova se on, kun se pesee tän auton. Se on viimeisen päälle taksikuski kyllä. Kattokaa näitä lukuja. Kattokaa tuota nopeutta. Kattokaa tuota määrätietoisuutta ja tuota päättäväisyyttä. Jumalauta. Kyllä tämä mies, parasta A-ryhmää, juoksee. Aivan puhtaita ikkunoita pesee. Nyt kyllä mennään vähän ylisuoritetaan. No niin, mennään. Oli kyllä komea suoritus, jumalauta. Nyt on puhasta. Nyt tarvii vähän selityksiä, että olette sitten nyt niinku ihan tarkoituksen luovuttamasta kisaa. Juuri näin. Niin tässä saatiin kiukkunen Hesamies taas vähän kiukkusemmaksi. Niin täytyyhän tässä jotain tehdä tai tapahtua. Niin Kemistä ohi ja piti kääntyä sitten Rolloon päin tietenkin tonne pohjoiseen, niin siinä sitten spekuloitiin jotain juttua niin maan perkeleesti tässä moottoritiellä, että kun toi GPS-hän ei varsinaisesti meille tällä hetkellä ilmoita, että muista kääntyä, niin mehän ei muistettu. Ja me haettiin sitten suoraan tonne Haaparannan liikenneympyrään. Semmonen joku, mitä se oli, 13 kilsaa ylimääräistä koukkua, että siinähän se meidän hyvä kiri vähän niin... 26 kilsaa ajettiin. 26 kilsaa ylimääräistä painettiin tässä nyt sitten, niin kyllä nyt vähän ehkä ohkoselta tää meidän chanssit näyttää, mutta... Niin tässä se nyt näkee, kun oot ajanut tommosilla sekoittimilla, niin, missä on kaikki avusteet ja kaikki niin huutaa ja mene sinne ja tuu tänne ja sitten mennään jonkun kännykän varassa täällä vanhalla Mersulla, niin kuinka kermaperseeksi on syntynyt tai on nykyään? Niinku totuus, niinku se tuli tässä. Mutta siellä oli vähän meillä semmoista aivoja rassaavaa pohdintaa, nyt tämmönen ehdotus siitä loppukiriin liittyvistä asioista, niin jäätiin sitä siinä sitten niin spekuttaa, niin ehkä se nyt sitten vähän vaikutti siihen, että... Mutta kyllä se nyt silti vähän mietityttää, että miten se 13 kilometriä vedettiin. Ja nyt joku miettii, että minkä takia sitten puhelimessa ei ole noi äänet päällä. Tälle kävi, ei turha selitellä. Tavara housussa, nälkä, pieni V, mutta puute nousu. Niin, ei harva. Se on saanut berliiniläisellä Reeperpanin ex-taksimersulla painaa Lappiin. Että... En ole muuten käynyt tuolla Haavalla. En ole mäkään käynyt. Sekin oli kivan näköinen paikka. Oli tosi kivan näköinen, ei siinä mitään. Niin, että periaatteessa jos nyt vaan hillitsis sen kusihädän ja nälän seuraavat 4,5 tuntia. Kyllähän meillä sitten ihan chanssi vielä on. On. Äsken oltiin siis jossain 50 minuutin päässä. No. Niin nyt ollaan taas siellä puoli tuntia perässä. Sähkömiehet puhuu, että yksi tauko sielläkin vielä on tulossa. Eli yksi lataus, lyhyt lataustauko, 7 minuuttia kuulemma. Niin eipä sillä nyt hirveästi kurota, mutta jostain syömisestä he puhuvat, että no meinaa nyt toisen kerran syödä. Meillä on syöty kunnolla vielä kertaakaan. Oma vika. Ei, tää on urheilua. Oi jumalauta, oli muuten hieno. Nyt on klassikko. Muistan ton luistoneston varoituskolmi, joka vilkuttaa tuolla niin perkeleesti. On tässä tehoja. Suttaa. Niin, nyt ollaan lähestymässä meidän pakollista tehtävää. Nyt olette 32 minuuttia meidän teillä.
Eli me ollaan tuossa Rovaniemen lentoasemalla, jossa meidän pitää ottaa valokuva tästä autosta. Taksi vai video? Video. Otetaan molemmat. No me otetaan molemmat. Taksijonossa, tai ainakin siinä. Äsken oli vähän situationin päällä tuossa noin, tultiin vastaan ja pikkusen pelästyi siinä vaiheessa, kun poliisit rupeaa vilkuttaa pitkillä. Joo. Siinä tilanne päällä, että mitä tapahtuu. Ai että. Vatsa sisään. Ja... No niin, mun vuoro. Harri, onko hienoa? Hienoa. Hei, taksit. Situation oli päällä tuossa hetki sitten. Myös tuli poliisit vastaan, Harri oli kuskina, tulee heittää vilkkoa, pitkään antaa siinä. Ja tuli pikku paniikkijarrutus sullakin siinä. Mitä? Joo, kun mä en oikein tiennyt, että mitä ne vilkuttaa. Siis eka sen poliisiauton edessä oleva auto, en tiedä oliko se tutka-auto, se vilkutti ja sitten se Maija siinä takana. Sitten mä hiljensin aika reippaasti, siis mä en ajanut mitenkään ylinopeutta, koska siinä on 80 rajoitus, mutta pudotin sitten 60, niin siellähän näkyi sitten vasemmalla puolella tietä, niin hirvi oli siellä ojassa. Tää rupes menee ja tää touhu vähän semmoiseksi, että pitäisikö meidän pysähtyä tohon johonkin ja palkata vaan joku, kun ajaa tää letukka tonne perille, kun sitten voitaisiin istua takapenkillä niin kuin taksiasiakkaan konsanaan, että alkaako tää taksi niin kuin duuni. Ei maistu ehkä ihan niin hyvälle enää tässä vaiheessa, kun vedettiin vähän pitkäksi kurviin ja sun muuta, niin ehkä tässä jo pikkusen on semmonen niinku, ei nyt tappiomieliala ole, kyllä me ollaan jo, tästä ollaan selvitty ja kuulemma Kiukkunen Hesalainenkin alkaa olla sitä mieltä, että pienet paineet on hävinnyt, niin nyt kun ne paineet tässä purkautuu, niin siinä onkin tullut just tämmöisiä ajatuksia, että pitäisikö tässä nyt sitten ihan vaan tilata tosta viininleikkeet ST1 ja niin palkata joku ajaa meidät perille. Ja taksikouluun pitäisi mennä. Pitäisi ottaa takas se perinteinen, että sä sanot, että osoitteeni, tiedään minne mennä. Niin, totta. Se ei nyt ihan... Mä otan sen toisen kamera. Saavumme siis Rovaniemen lentokentälle ja nyt dokumentoidaan tämä spektaakkeli, koska säännöt niin sanovat. Niin, täällä aletaan lähestymään nyt Sodankylää. Viimeinen latauspiste. Ja paljon meillä on pakkasta? 14,5. 14,5. Vähän vaihdellut tässä. Vähän on kitkerä haju tuossa bussissa. Siellä dieselillä mennään. Ei ole ihan uusin. Ootko muuten huomannut semmoisen, että kun oot alkanut sähköautoilijaksi, niin sen jälkeen on alkanut kaikki dieselikäydyt huomaa paljon herkemmin? On, ja sitten käsi käy tosi helposti tuossa sisäilmäkiertonäppäimellä. Että... Niin. No niin, katsotaan toimiiko taas plug and charge. Aika kankeet kaapelia kyllä. Noi. Maksu onnistui. Aika viileä täällä on joo. Siitä se lähtee. Saaks me mennä eka? Okay. On se auki. Nyt on tuossa 13 tuntia ollut tuossa autossa ja tähän vielä tulee 3 tuntia vajaa enää, mutta silleen kävi vähän, että tullaan häviämään. Ei tässä nyt hirveästi kyllä kannata spekuloida tätä eikä selitellä. Se on ihan käsivirheestä ylös, moi. Että tuli vaan Navigointierhe. Ja navigointierhe ja siitä sitten tuli se 30 kilsaa. Mutta tietenkin tässä on se meidän extra taksireissu, mistä se 22-24 minuuttia tuli ekstraa. Et jos sitä ei olisi, mikä erhettä, niin sit se olisi ollut aika lailla semmonen 40 minuuttia voittoa. Niin kyllä me oltais oltu kärjillä, ei siitä mihinkä pääse. Täytyy nostaa jätkille toi iso hattu. Tietysti autohan kyllä näköjään palvelee siellä paremmin kuin hyvin, mutta se oli ehkä se, että se alkupätkäkin, kun me lähdettiin ajaa tuolta, kun ei tottunut autoon ja tie oli liukas ja yhtään lunta, niin valot ei näyttänyt mitään ja sieltä tuli vettä ja sieltä tuli kaiken näköistä. Niin mä himmailin, niin siinä me kyllä hävittiin jonkun aikaa, ne luukutti se varmaan se 105 ja me vedettiin sitten se 90. Niin kyllähän siinä tulee siinä 3 tunnissa aika lailla sitä turskaa naamaa, mutta turhaa sitä nyt on selitellä, että henkisesti voitettiin. Autohan kuin unelma. Matka-autoksi tää näkö on tehty. Tää lötköttää menee, ei tässä on niinku mitään. Ei mitään. Mä just pääsin puikkoihin vasta. Toihan on ominut ton taksikuskin roolin täysin tää meidän
meidän mies. Ja sitten kun luvattiin, niin vielä sanoi, että kyllä mä 1 tunnin vielä ajan. Ja siitä ehkä voi päätellä, että kyllä tässä on kyllä niin paljon sitä roppakaupallista fiilistä ja 2,2 miljoonaa. Ja kehrää kuin kissa ja ei tunnu missään, ei tärise polkimet, ei ole mitään. Tää on ihan niin kuin pakasta revästyttää vehje. Tää on kyllä niin kuin aivan älytön fiilis tällä tiputella täällä, että ei uskoista yli 20-vuotias yksilö niillä kilometreillä. Ja täytyy sanoa, että jos joku tekisi niin kuin näillä matskuilla, mitä täällä on, uuden sähköauton, ottaisi ripauksen sitä osaamista, tietotaitoa näistä. Estetiikkaakin vielä. No juu, sitäkin. Siis kaikki napsut, nipsut, mitä täällä on. Aika kova sähköauto, jos meinaa sitten. Mutta tällä kertaa turhaa sitä. Mä tiedän, että Harri tulee tuossa vielä kyselemään. Ja sitten sitä kaivellaan. Mä tiedän, että siellä toisella puolella on moni sitä niinku ihan varma. Niin minäkin oltiin. Mutta kun tilanne on nyt tää, niin se on tää. Niinku, ois pitänyt olla parempi kuski. Ei, älä oo tommonen itsellesi. Me tehtiin ehkä semmonen munaus. Ei otettu täysillä tätä Mersu-fiilistä, niin kuin puhuttiin tuossa aikaisemmin, että tämmöiseen setappiin kuuluisi olla kartturi vieressä GT-tiekartaston kanssa ja katse visusti tonne tiehen ja noihin rajoituksiin ja kyltteihin ja muuhun. Ja silloin old school meiningillähän me ei oltais ajettu mistään ohi ja me oltais oltu niin kuin skarppina, mutta kun sä vähän teet niin kuin puoliksi ja puoliksi, silloin kun sulla on tonne sähköauto tai uusi auto, mikä neuvoo ja tekee, sä voit tehdä täysillä sen homman niin. No nyt kun sulla on tämmönen auto, niin älä yritä virittää jotain omaa Google Maps hoodia tohon ja elää sellaista puolielämää, vaan GT-tiekartasto ja ei muuta kuin on the road. Eli älä elä puolivaloilla, elä täysillä. Elä täysillä. No niin, Sodankylässä on käyty lataamassa ja me meni tuo kaupassa itse asiassa vähän pidempään kuin 6 minuuttia, kun otettiin vähän aamupalatarvikkeitakin, niin ei ehkä ihan nyt mennyt Jag måste fråga det här. nappiin. Joo, 28% näyttäisi olevan akkuvaraskolla perillä ja tavoite meillä oli vaan ottaa 10% siinä, mutta ei me valiteta. Ja nyt meillä on tässä pakollinen poropysähdys ihan justiinsa. Käydään hakemaan vähän poron lihaa. 2,5 kiloa poropaistia ja reilu kilo filettä. Täällä keskellä ei mitään, niin täältä pitäisi löytyä poroa. On menossa töihin vielä. Niillä on porot tuossa toisella puolella. Oi! Ottaa pohja kiinni. Onko meidän bisset jäätynyt? Atomin. Otsalamppu. Ei oo jäässä. Ei oo jäässä. Ja poroko, onko se? On. Siellä on johto, se on se USB-C. Se on ihan, että se löytyy. Joo. Porot oli tuolla kuitattu vai? Moi! Päivää! Eikö se ole riittävästi pakkasta? Tiedätkö, meillähän tää on ihan kauhea tämmönen 20. 42 oli silloin Ei saakeli, se olisi ollut aika rapsa. Kiitos! Näemme taas Ensi vuoteen! No niin, moi! Moikka! Niin, kisa on kisa ja pitää... Nyt ei ole tärkeintä voittoa, vaan murskavoitto. Nyt ei ole enää muuta kuin viimeinen rutistus. Ja sit me ollaan voittajia. Sanotaan, että hulluhan minä olisin, jos vielä kieltää. On jäässä. Oh. No, nämä on varmaan kuule ihan tällaista niinku naminamia. On kyllä hyvä. Jaha, autossa ei saanut muuten syödä. Ei, kun eväitä. Ei saanut olla omia eväitä. Ei saanut olla omia eväitä. Sehän olisi ollut... Siellä on kuule luennoi. Se olisi ollut epäkohteliasta kieltäytyä lahjasta. 4 minuuttia, 2,8 kilometriä ja sitten me ollaan kohteessa. Ja sitten me nähdään, että onko tähän joku koira haudattu tähän dieselporukan myöhästymiseen. Vai oliko se todellinen vai ne on antanut sen GPS jollekin muulle? Hei, sekin muuten on mahdollista. Tässä on vielä monta kysymysmerkkiä. Oliko Hoken poisjääminen nyt vaan silkkaa kusetusta? Kaikkia epäillään koko ajan. Kyllä. Tämä on oikeasti sitä, että kaikki on mahdollista ja mahdotonta.
7 käännöstä Panimolle ja sitten ollaan perillä. Siis lähdöstä 7 käännöstä. Tällä hetkellä 1092 kilometriä. Meillä on tullut vähän enemmän kuin... Kato, kun me käydään suori reitti versus käydään pyörähtämässä jossain aina Niin, lataamassa ja muuta Joo, vastaavaa, niin nämä on tällaisia. Kello on nyt 20, eli aika lailla se 14 tuntia tulee nyt tasan sitten tähän. En valehtele. Minä haluan kylmän oluen. Olen samaa mieltä kanssasi, en valehtele. En vaan. Jos olen koko matkan heittänyt jotain valetta tai ollut muuta, mutta Nyt mä puhutaan ajattelin, että totta. puhutaan totta. Mutta tämä on myös suuri helpotus, koska meillä on ollut viimeiset pari viikkoa niin tässä näiden joukkueiden väliin sellaista pientä psykologista peliä ja kettuilua ja päänaukomista, että on koetettu vähän saada toiset hermostumaan ja sillä tavalla ehkä sitten saatu jonkunlaista yliotetta, mutta nyt se loppuu. Nyt se loppuu. Siellä se näkyy. Maali. Maali. Onko täällä Mr. Reeperbahn paikalla? Ei nää joku luminen auto, mutta ei Reeperbahn. Mennäänkö me nyt tonne ulos ottaa vastaan tämä meidän... Käydään onnittelemassa voittajia. Niin voit onnitella. Onneksi olkoon, pastori. Onneksi Olette olkoon. voittaja. Pöö. Ja Mersu voitti, niin kuin tietysti oli oletuksenikin. Sieltä. Haluatteko te onnitella voittajia? Mutta totta kai me onnitellaan voittaja reitistä kilpailusta. Helvetin hienoa, hyvä jätkät. Hienosti te järjestitte meille tekemistä. Tähän voidaan ainoastaan lopettaa yhteen pieneen lirutukseen. Joo, otetaan yksi Okei, irrotus. no niin. Suomen hauskin sähköautotapahtuma Electric Weekend elokuussa Voikoskella, tervetuloa! Sori, voittajien malja. Yes. Yes. Oot ensin puhutaan. Se on nami. Aletaan olemaan lähellä, eli 1 kilsa, niin käännytään oikealle. Päästään maaliin. Siellä jo on sähkövatkaimet on jo vauhdissa. 600 metrin päästä käynyt. Nyt se on sitten äänellisenä muuten sitten, jos sitten niinku... Niin, nyt ei mennä ohi. Ei, se on nyt. Se on hyvä, että se laitettiin nyt päälle. Joo, tähän fiilisvideo tähän niinku... Käännä oikealle Saariselän tie. Niin. Näette vähän, että mihin me tullaan. Mutta semmonen seikkailu tällä kertaa. Ja sitten mennään sinne vaan, että hyvältähän tää näyttää. No me ollaan onnen Pekkoja, kun saadaan täällä pörrätä. On se niinku saatiin ajaa. Ihan niinku silleen, että sai ajaa. Joo, kyllä sulla varsinkin oli kyllä niinku se, voi sanoa, että nyt ajettiin. No ajettiin, mutta saa ajaa. Sitten kun saa ajaa, niin sit ajetaan. Sitten ajetaan, kun on mahis. Niin. Mutta surutyötä mä oon tehnyt tässä jo viimeisen puoli tuntia, että täällä joutuu nyt hyppään pois. Tästä on tullut niin koti jo tässä ajassa. Miten tästä autosta voi luopua? Se on se isoin kysymys. En mä tiedä. Pystyykö tästä? Sinne käytetään, siellä on Mersu. Mersu on parkissa. Sähkövehje. Se on sähkövehje tossa, mutta ajat tohon, missä on noin valot tohon niinku eteen. Ihan eteen. Ei me tohon niinku tähän näin. Joo. Vähän ajaa eteenpäin. Tää on hyvä. Tässä on kiva. Niin, Saariselälle toi maksaa sitten niin kuin 1968,40 senttiä. Niin, et sit kun tänne tiedät. tullaan ajelee. Niin... Et kans sitten tiedät. Hei vaan! Siellähän on herra itse Bö. Hyvää päivää! Hyvää päivää, tervetuloa tänne. Matalaan vajaa. Kiitos. Ai. 1968-80, kiitos. Tossa olisi tuo kortti, onko sulla? Me laskettiin just, että meillä maksoi 65 euroa. 65 euroa. Aivan. No meillä oli vähän kalliimpi pieti, mutta oli sen arvoinen. Jokainen euro. Mä sanoin tossa, että on muuten aika surullista lähteä tästä autosta pihalle. Mä nukun täällä. Täällä ollaan lähtöpaikalla, mutta ei ole kuin yksi auto. Vanha rouva puuttuu vielä. Muutama 10 minuuttia taas perässä. Vähän on kerännyt kökköä tonne ja alkanut rakentaa tällaista speed dailyä tästä.
Valot pysyy hyvin puhtaana ja sulana. Etukamera on kyllä aika jäässä. Äijän biotauot kestää niin paljon, että ne jää aina toiseksi. Missä ne nyt viipyy? Teki mieli avata ikkunaa, mutta en viitti. No mut hei, kiva kun pääsitte tulemaan. Oho, kyllä. Mikä fiilis? Kyllä me täällä jo, me suunniteltiin jo seuraavaa reissua. Aha, mikä se on? Minä takas Berliinitä. Berliiniin takaisin. Rouva kotiin. Rouva kotiin. Eli teillä tekee mieli Reeperbaanille. Reeperbaanille, kyllä. Siellä pari päivää taksia sitten ajellaan. Joo. Päästään tunnelmaan. No eihän siinä. Vähän epätodellinen fiilis. Haluatteko te tulla pois sieltä ollenkaan? No, siltä tämä nimenomaan vaikuttaa, että tähän jäädään molottaan eikä kiinnostaa yhtään. Täällä on vähän lumenmuodostusta pienempää kuin mulla. Meillä toimi pitkät valot ja meillä toimi myös toi cruise ihan koko matka. Niin. Että sinällään kyllä. On nää jotain oikein tehnyt silloin ennen vanhaa.